käy. Niin mitenkäs nämä verkit tässä? Alkaas kääntämään kappaletta 6. Oskari. Tiedättekö mikä päivä tänään on? Ei. Ei kyllä. Slashin syntymäpäivä. 26.4. Tiedättekö mitä vuonna? Ei tiedä. 1965. Montako albumia? Ei tietoa. Ette tiedä. Ei. 34. Tiedättekö minkä merkkinen on Slashin kitara? Ei. Les Paul X726-7. Tiedättekö montako niitä on nyt maailmassa? Ei. 2. Tiedättekö mistä kierto on tehty? Huomenta. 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 Huomenta! Huomenta. Eikö Huokko ole taaskaan pyyhkinyt taulua? Onkohan minä kertonut? En mä nyt siitä, tai no, kerronko nyt kuitenkin. Mä olin yhden naishenkilön luona yötä ja menin sitten käymään vessassa ja tulin sitten takaisin, yritin mennä nukkumaan sinne ja sitten se tuli sieltä ovesta, että ei tänne saa tulla! Ja sitten mä olin, että joo. Pakkaa se! No mennään! Oskari! No mennään! Pojat on poikia. Tähän saadaan vastaukseksi. X on 6076. Saiko kukaan samaa vastausta?
No en mä nyt teistä muuta olettanutkaan. Tähän kirjassa on vastauksen. Kirja on väärässä. Näitä ei kyllä tarvita. Vuokkonen varmasti opettaa, mutta me ei niitä tarvita. Ja päiväaihe on sarjat. Haloo! No en mä oikein ymmärrä tätä tilavuuslaskua tässä. No tämä on aivan selvä. Se lasketaan kissan tilavuus sillä, että paljonko vettä tulee ylitte. Niin ei siinä ole mitään epäselvää. Kissa siinä kuolee, mutta se ei haittaa. Hei Heikki, mä en oikein ymmärtänyt tätä 420 tehtävää. No sehän on ihan selvä homma. Kissaa ei voi jakaa koiralla, mutta kissan voi jakaa kissalla. Hei Heikki, voiko sä tehdä tuo 69? Ja X on... Nyt soi kyllä kellot päässä. 648. Jes, hyvä minä. Tänään on se juhlaruokailu, niin meidän piti mennä sinne 20 vaille, mutta eipä se haittaa, jos me lähdetään vähän aikaisemmin. Ja me kiinutaan eteen ja en halua lopettaa. Ajatuskartta. Oletteko ikään nähnyt kuvaa hirvikärpäsestä? Ja me kiinutaan. Laittakaa ovi perässänne kiinni. Sori kun kesti vähän, kun oli tuo opettaja, oli se vähän sätinää. Joo, täällä on kaikki. No niin, täällä olisi sitten tämmösiä monisteita. 1 pekkaa päälle. Tiesittekö, että Putin oli paha mies? Tieskö Sylvia ei... Irene? Oliko se Irene? Ei ollut kyllä. Kyllä mä sen tiedän, kyllä mä sut tunnen. Se oli Emilia! Voi kyllä mä oisin muistanut, mutta Putin oli paha mies. Tiesittekö, että politiikka on semmoista, että kun toiseen suuntaan pöllistää, niin toiseen suuntaan kumartaa ja pyllistää. Tämä on voitonmarssista Berliiniin. Tietääkö kukaan siitä mitään? Hei! Hei! Anteeksi. Äiti täällä. Ota se lasagne sieltä alakaapista. Kulta, kun mä oon tunnilla.
soittaa. Joo, pitää nyt lopettaa. Kato, kun mulla on tunti menossa niin. Joo. Heippa rakas. Se oli työpuhelu. Niin tietääkö kukaan sitä vastausta? Ei taida kukaan tietää, kukaan vastausta. Mut tiedätkö mitä? Kello on pykälässä. Joo. Onko täällä lyhyen matikaopis? Ei, meillä on historia. Jaha. Täällä näin. Joo, tehdään toi tehtävä 70. Hei Kauko, voiko sä väistää? Mä en näe. Joo. Meidän kirjassa oli kyllä vastauksena 16. Ahaa, no tuosta. Täällä voi olla varmaan painovirhe. Ahaa. Käytetäänpäs vähän orjatyövoimaa. Tehkää niistä semmosia kolmioita. Huomisella on ne juhlat täällä vähän. Tehkää niistä. Joo, kiitoksia kerrankin. Te teitte jotain hyvää täällä näin. Saatte vähän namusia. Ootte te kyllä ihan hyviä ihmisiä, mutta ette te kyllä laskea osaa. Minutes later. Joo, reppu jäi. Voi Elli-Maija, oikeesti! Tää sun tukka olisi ihan mahtava. Voi että oikeasti, miten sä saat tällaisen tukan? Ei hyvänen aika. Joo. Hyvää huomenta kaikille ja oikein hyvää viikon aloitusta. Tässä on tosiaan nämä koodit, millä eilen kirjoitetaan tähän taululle, että voitte siitä katsoa. Mutta tää Elli ei kyllä päässyt sinne souviin, että se oli siinä kaatunut. Pääsittekö te sinne? Joo, se oli tosiaan kaatunut eilen. Ja Vilmakin oli kaatunut! Joo, tosiaan
Kylmäkin oli kaatunut. Kyllä ei mikään toiminut, mutta... Kyllä se niin luulen, että sen tämän päivän aikana tulee taas toimintaa. Minä ajattelin, että me tällä kurssilla kirjoitetaan semmoinen tekstitaidon vastaus, 3 tekstitaidon vastausta. Ja nyt tämmöisenä muistin palautuksena, jos ette muistaneet, niin tekstitaidon vastaushan on tällainen... Sinä jaotit tällaista ottaa niin kuitenkin sosiaalisen hakemaan ja monia asioita. Eli monia asioita sinä monta ihmistä puhuu ja minä olen tosiaan tehnyt. Eli jos te muistatte asioita asioita, oli siis vastaukseksi, niin otetaan itse asiassa ja tutkijan kanssa itse semmosia. 2 hours later. No niin, voitte aloittaa tekemään sitä tekstiä ja ajattelin tehdä tunnin aikana ihan saada tehtyä tää. Sitten kotiin loput, jos ette saa, mutta voitte nyt ihan aloittaa. Ihan täydellinen hiljaisuus täällä luokassa, sitten ei yhtään hiiskuntaa, että... Joo. Mites täällä edistyy? Joo, sullahan on jo... Hei, huomaat, että tää on yhdessä mä tässä. Okei. Se tulee. No kun mulla oli ihan vaikeuksia tossa ja sitten jotenkin, mä en tiedä muutenkin ne pilkut ja pisteet siellä, musta Joo, tuntuu, että menee ihan No itse asiassa täällä on kyllä vähän kyseenalaista, että sä oot sieltä tän ilmaissut täällä, että tän kappaleen mä oikeastaan kokonaan pois. Joo. Joo. Mutta sä voit jatkaa siitä, mä tuun kohta katsomaan siitä. Mie oon kans kattonut näitä kenkiä aina. Tää on kyllä varmaan tosi hyvä. Tää on kyllä aika kalliit. Mie en oo raskinut sitten ostaa näitä ollenkaan. Jäi kiinni! Saako ottaa? No ota vaan. Joo, mie oon aina kanssa. Hei Laila, saisinko mä sen mun esseen? Mie unohdin tuonne Tervolaa, että... Mie luulen, että te saatte ne sitten pääsiäisenä. Taas täällä on 7. Täällä pitäisi olla 33 oppilasta, täällä on vaan 7. Missä nyt kaikki taas on? Ottakaa sivu 37 esille tosta ja katsotaan sieltä 107. Niin mikä sivu? No se on helppo muistaa, se on sama kuin sun älykkyys-osamäärä, että 37. Anteeksi, tää on myöhässä, mulla on ollut kyytiä kouluun. Kyllä, mä oisin voinut sulle kyytiä antaa. Opettaja, mitä sinä oikein juot? Minä on tämmöstä valkeaa kuulasta, itse puristettua omenamehua. Haluatko maistaa? Ja kertokaapas minulle sitten suomeksi, että mikä on tämä diarrhea? Ja Valtteri nähtävästi oli etsimässä vastausta kännykästään, että... No kertokaapa, että mikä on toi brave suomeksi? No Aleksi, kerropa sinä. En tiedä. No kerro, sano nyt vaan rohkeasti. No, oliko sitten se rohkeasti? Kyllä, mistä osaat noin hyvin päätellä, että... No mikä on se vastakohta sitten? No onko sitten se coward? Yes, very good English.
Coward is the right word. Anteeksi, kun mä oon myöhässä, niin tuo Pyryllä oli hammaslääkäri, niin mun piti viedä se hammaslääkäriin, niin mitäs meillä oli? Muistaako, mitä Ruut meillä oli läksynä? Missähän se meidän tehtävä oikein on? Niin, ja tästä on sitten toinen vaikka siitä ja tuo oli ja tosiaan tästä tarkistetaan sitten nämä tehtävät ja niin kuule, Julia, vittisikö sä sijoita tuon mun kaaviin, kun se on aika sotkuna. Vähän sieltä järjestellä niitä kirjoja sitten, jos millään onnistuisi. No joo. Pekka on vaarasuorta, kun mä tiedän vaarasuorta niin jos niin, osaisitko sä, Aleksi, auttaa, kun Pyryllä oli näitä tehtäviä ja kun se kysyi, kun minä olen niin huono tuossa matematiikassa, että kun en minä muista oikein, että miten tämä tehtiin, jos on niin puoli plus puoli ja sitten niin siihen on vielä tuo 2/4, että niin kun en minä oikein tiedä, miten se oikein pitäisi tehdä? No siis 2/4 on sama asia kuin puoli, eli se on 3/8. Hetkinen, niin aivan! Ai se voi noin ajatella. Niin, joo, kiitos kovasti, joo, kiitos. Joo, ja tässä on tosiaan sitten nämä kotiläksyt, niin siitä sitten voitte lähteä kotikirjoittamaan ylös. Huomenta. Taas biologian parissa tavataan. Ei se haittaa, vaikka onkin vähän lauantai-ilta, mutta aina on aikaa biologiaopiskelulle kyllä. Tosiaan, kun mä kertonut sitä, kun mä olin tutkimusapulaisena, kerättiin suden paskoja tuolta noin Perämetistä. Mä voisin itse asiassa näyttääkin, että löysin sen muhkeamman läjän tuolta Perämetistä. Tuolta noin mä voisin näyttää teille tästä näin. Tässä on koulurakennus, tuossa on järvi ja silloin sunnuntai-yönä mä uin tuosta läpi, kun mä aistin, että siellä on vielä jotain. Sitten tästä 50 metriä eteenpäin mä menin semmosen pienen mättään viereen, niin siinä oli kuule semmonen läjä ja sitten mä tosta noin niin nappasin minigrippipussiin siitä pari läjää. Vein tosta vaimon pakastin siitä, pidin siellä pari viikkoa, niin sitten mä lähdin tutkimuslaitokselle, niin se selvisikin, että se oli mun naapuri Jorman paska. Ylätuusina sen.
Mara, ulos! Anteeksi, Mara, ei ollut tarkoitus. Joo, ei se mitään. Ootteko te pojat ja tytöt keitellyt pontikkaa elämän aikana koskaan? Ette varmaan, mutta ette osaa, mutta silloin nuoruusaikana, kun mä asuin vielä Pelkosen tiellä kuulen, niin porukoiden kanssa mentiin tonne meidän kaverin saunan kellariin keittelemään vähän sen sokeria ja hiivaa oli kaapit täynnä, niin me päätettiin sitten tehdä pieni soppa siitä leikistä ja sitten juotiin 50 litraa per nokka siitä ihan ykkösellä alas. Sitten siitä tuli ajatus, että me mentiin 3 päällä porukalla sitten kotia PV:llä. Yksi istui tangon päällä ja sitten yksi roikkui vaan siellä jotenkin munistaan kiinni. Sitten vaan mentiin suoraan kotiin, niin totta kai äitin piti olla vastassa siinä sitten, niin päätin oksentaa sen jalkojen juureen, niin kotiarestissa olin 3 kuukautta sen jälkeen. En suosittele keittää pontikkaa, mutta maistamaan kyllä kehotan. Oi tosiaan, nyt on tunti loppunut. Pakko päästä hakemaan kahvia, viimein laittaa oven kiinni. Tarviiko jotain näistä läksyistä tarkistaa? Tää on 1-7 vois käydä läpi. Joo. Toi 1-9. Ja vielä toi 2-1. Ja toi 2-3. Oikeastaan toi 2-2 vielä. Ehkä tuo 2-6, siinä oli vähän jotain. Ehkä mä monistan teille nuo vastaukset noista. Niin jatketaanpa sitten seuraava asia tästä. Tehdään tää 1-7, että sehän on aivan perustavanlaatuinen oleva tehtävä, että mitäs Elli-Maija, mitä maalaisjärki sanoo? Miten lähdetään tekemään tätä? No, ei kyllä oikein mitään. Onko täällä jollain muka kuuma? Roippastaan tähän vaan sitä vastaus tällä tavalla. Mennään tähän magnetismiin sitten, että alfa plus omega jaetaan pi per 2. Ja tää on sama asia kuin pikku g. Ja tää asia kyllä menee ihan tässä äärirajoilla. Eetu, kerropa seuraavaksi, mitä tarkoittaa keskipakoisvoima? Jos et sä tätä tiedä, niin tai ainakin niin tää valon polarisaatiohan tarkoittaa sitä, että miten se valo taipuu ja sitten se interferenssi osoittaa, että valon taipumisessa. Oskari, tuukko tänne viekkusiin? Niin, tää valon taipuminen siis tarkoittaa, että
Eli lasketaan sitä, että valon aaltoluonne. Ja toi Windows tökkii niin paljon, että mä joudun käyttää ihan tätä normaalia laskintaa. Mutta kokeillaan onnistutaanko. Noin ja... Ai se kello rupeaa olla jo niin paljon, että... Vitsi, me ollaan tänään niin ahkeria, että lopetetaan päivä tähän, ei tule mitään läksyä. Missä v***ussa ne pojat on? Hieno tukka, Oskari. No joo. Mitähän te läskit täällä teette? Sali on tuolla. Vauhtia tai tulee 4-5. Tänään pelataan koripalloa. Joukkueet on ne tunnetut hyvät ja läskit. Hyvä, hyvä, hyvä. Läski, läski, hyvä, läski, läski. Loppuun sitten tällainen rentoutumishetki. Voi anteeksi, mä tulin myöhässä, kun mun tilattaa Nestorille makaronilaatikkoa, niin kesti vähän se ja mä ajoin noiden talvirajoitusten mukaan, niin... No niin, se on nyt taas viikkopalaveri aika. Ja ihan tähän alkuun nyt pitää kysyä sitten, että onko teillä mitään huolia tai murheita tullut tässä viikon aikana? Missä oikein Kaukoa? No se on varmaan jossain kaukomatkoilla. Viime tunnin alussa se etti luokkaa ja tuli pitämään jotakin palikkamatikan tuntia. Sen jälkeen en oo nähnyt sitä. Mäpäs yritän soittaa sille. Joo, ei se vastannut. Mie ajattelin, että tää ei kyllä yhtään Kaukon tapaista. Pitäisikö meidän lähteä etsimään kaikkien sitä? Nyt on ehkä sattunut jotakin. Let's go rock and roll! Kyllä meidän täytyy laskea nyt todennäköisyys tälle Kaukon katoamiselle. Merkitään vaikka Kaukoa muuttujalla X ja Dotkea muuttujalla Y. Sitten vaan roippastaan tähän toi Simpsonin sääntö. Näin. Kyllä se täytyy olla jompsin kumpsi. Joo, kyllä se on näin. Kyllä mä olin aivan oikeassa. Kyllä tästä tulee sitten, kun käytetään vielä tuosta jotain diskriminanttia derivaatta. Kyllä. Se on Dotken takapenkillä. Se on todistettu. Kauko on Dotken takapenkillä. Onko meillä täällä? Hei, tässä on virhe. Ei tää kuule 4 nähnytkään, tuo on suunnikas. No, olisiko kellään mitään Kaukon tavaroita? Mä voisin monistaa sitä PCR:llä ja sitten sitä kautta jäljittää. Täällä olisi
Kaukon navigaattorin johto. No ei oo ihme jos eksyy, kun jo kerran kaikki piuhat ei oo tallella, niin... Kauko. Voi, kyllä se Kaukon täytyy olla täällä peräkontissa. Ei derivaatta ikinä valehtele laskussa. Kauko! Onkohan se Kauko täällä? Kauko! Ei se ollut siellä. No hei, pitäisikö meidän nyt kaikkien hajautua ja lähteä eri suuntiin? Olisiko järkevintä niin? On. Joo. Hei rakkaat veljet ja sisaret, minä voin piirtää teille kartan, että te eksy. Kiitos. Kauko, missä on Kauko? Alvariinin takana hän lie, vai S-Marketin roskiksessa? Kyllä mie luulin, että mun kannattaa tuli Facebook päivittää, sieltä saisi jotain vinkkejä. Joo, teepäs se. Joo, kyllä minä lähden Jyrkin kanssa etsimään pyörällä. Se on kyllä kelkokuumeessa kotona, mutta minä haen sen sieltä. Hei, et sä Jyrkiä tarvit, kun minäkin osaan pyöräillä. Hei, arvostettu varalehtorimme Kauko Kainulainen on kadonnut. Viimeinen näköhavainto kello 13. Jos näet hänet, ilmoita heti kansliaan. Kiitos. T. Alajärven lukion huolestunut opettajakunta. On meillä täällä näin? Täällä olisi. No niin. Ei kestänyt kunto. Hei, pitäisikö mun soittaa tuonne Jyväskylän yliopistolle, jos se Kauko olisi siellä? Joo, hyvä idea. Joo, no Ylisessellä Anne täältä, heippa. Ihan soitan sellaista, että olisiko teidän entinen oppilas tuo Kauko Kainulainen tullut käymään siellä? Okei. Joo, no ei mitään, kiitos kuitenkin. Joo, no niin, heippa. Joo, ei se ollut siellä. Voi hyvän ja Tarvehierarkian mukaan Kauko tarvitsee elämässään turvallisuutta ja hän on lähtenyt etsimään suojaa ja lohtua uskonnosta, joten uskon, että hän on rukoilemassa jossakin. Niinkö meinaat? Minä lähden hakemaan kissaani, joka voi vainuta Kaukoa. Voi tuo itsenäisyys on niin lähellä mun sydäntä. Me eletään niin jännittäviä aikoja. Hei, tänne on tullut tämmönen ilmoitus, että joku on nähnyt, että Kauko on mennyt salille päin. Että minä ajattelin, että minä voisin lähteä etsimään sitä sieltä salilta. Käykö kaikille? Joo, Joo, no me tässä Vistun kanssa lähdetään. Joo. Hei Urmas, pitäisikö meidänkin lähteä etsimään sitä? Ei tästä nyt tuu mitään tästä hommasta. Tää vimpelissä on niin, että kokoukset loppuu silloin kun minä niin sanon. Kissa oli päiväunilla, niin ei raskinut herättää sitä. Mitäs se kello on? Pitäisikö mennä syömään riisipuuroa? Joo, kyllä mä ainakin mielelläni aina lähden syömään. Mutta toi lukion ruokailu on kylläkin vaan 11.59-12.00, mutta
eikö me nyt ehitä siinä ajassa käydä riisipuurot vetämässä? Onko meillä täällä näin? Täällä olisi sulle. Mulla on Jarmo, jos tätä kaukon katoamista tarkastellaan fysiikan näkökulmasta, niin kyllä sen täytyy olla gravitaatiovoiman vaikutukset jossain alhaalla. Eikö on näin? Et sä mistään mitään tiedä, mutta ainoa paikka on kellari. Kauko on kyllä ihan persestä, mutta velvollisuusetiikan velvoittamana minun pitää lähteä etsimään häntä kirkosta. Joo, voi harmi, kun sitä Kaukoa historian läksyt antamatta. Voit voittaa. Ehkä se Kauko olisi täällä. No se on kyllä totta, voi ollakin. Me pärjätään kyllä ihan kahdestaan, joo. Kauko oli mun hyvä ystävä. Missä meillä on? Ei oo täällä näin. Kauko! Onko sä täällä? Kauko! Kauko! Oletko siellä? Oletko täällä? Kauko! Minä tulen! Anteeksi. Mä menen etsimään meitä Kaukon jätöksiä. Meni tanden pyörästä kumipuhki, mutta minä kannoin Jyrki järven ympäri juostiin siinä. Oi kun on ihania valoja. Näyttää niin hienolta. Niin joo, se Kauko. Ei löytynyt mistään. Vainulle pääsin, mutta löytyi vaan hevosen kakkaa. Kauko! Kauko! Kauko Kainulainen! Kauko! Siitä on nyt 5 vuotta, kuin rakastettu matikan opettajamme Kauko Kainulainen katosi keskuudestamme yllättäen viikonlopun vieton ohessa. Me kaikki jäämme Anteeksi, loppu tosta navigaattorista toi virta, niin oli vähän hukassa hetken, mutta ei mitään. I feel good.
that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. Kyllä meidän täytyy laskea todennäköisyys tälle Kaukon katoamiselle. Me käytetään Langerhansin yhtälöä ja muistikaavaa. Tää viimpelissä on niin, että kokoukset loppuu silloin kun minä niin sanon. Tästä lähtien kokoukset. Kyllä se on viimpelissä niin, että kokous päättyy silloin niin kuin minä. Kyllä viimpeissä loppuu kokoukset silloin kun minä. Anteeksi kun meni niin kauan, kun oli tuolla opettaja harrassa vähän säpinää. Tiesittekö, että politiikka on semmoista, että kun toiselle suuntaan yllistää, niin toiselle kumartaa. Yllistää, niin mitä Joo. Ei voi. Mennään tähän magnetismiin, eli alfa plus omega on sama asia kuin... No eipä se olekaan. Oho. Joo. Laitetaan tästä, kato tää. Katsotaan tässä nähtiin. Mutta toisaalta voisit editoriä tietää. Vai pystytkö sä ei kestä. Hei. Kissa oli päiväunilla, niin mä en raskinut herättää sitä. Joo. Mä menen etsimään näitä joulun kakkoja, niin... Nyt lähtee päälle. No, en mä näe tässä toisteisuutta, mutta täällä on pieniä tämmöisiä virheitä. Tuo yhdyssana varmaan vähän väsyneenä on. Huomenta. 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 Huomenta! No sehän on ihan selvä homma. Kissaa ei voi jakaa kissalla. Ei, mutta mun nimi ei pysty siihen hommaan. Mitä? Movember. Day. Pitää zoomata, että näkee noin pienet. Day 30. Ai mikä? Tällaista pitäisi olla. Mitä sä teet? Jatka. Ihan sai. Kiitos oikein paljon. Joo. Joo, kato täältä näin lähet sitten. Joo. Putin oli paha mies. Stalin, Stalin, Stalin. Gravitaatiovoimaa! Tässä vuosi. 14 vaikka 15. Ootko tässä 14? No siinä on varmaan joskus. 14 tässä se on. Noniin! Yes. Hoita nyt. Tän on maitoton. Kato siinä on, het meijät. Mitä? Hymyilkää!
Tehdään sitten joku semmonen epäasiallinen, tai siis semmonen ei epäasiallinen. Tää on vähän epäasiallinen. Semmonen rento